Hiljaa lapset lehterissä. Porvoon suomalaisen seurakunnan kirkkoherra Heikki Hakamies tarkkailee elämänmenoa. Hyppää lehterille. Jokin aika sitten soitteli vanha tuttu, jonka kanssa puuhasimme muinoin erään yhdistyksen asioissa. Tuttava ehdotti yhteistä lounasta, jonka yhteydessä voisimme puhua yhdistyksen vuosikokousasiakirjoista. Ilmoitin, että suostun lounaskutsuun ilomielin, mutta vuosikokousasioista ei sillä kertaa puhuta. Olen lempeä mies, mutta yhdessä asiassa olen tiukka. Ruokapöydässä ei puhuta työasioista. Aterian aikana ei selata taulutietokonetta eikä katsella kansioita, puhumattakaan sellaisesta pyhäinhäväistyksestä, että tuijoteltaisiin PowerPointteja silmät kipeinä. Minulla on sama periaate kuin oli muinoin Mannerheimilla. Ruokapöydässä puhutaan mukavia eikä paasata ikäviä asioita. Marski oli tästä tarkka, ja jos joku erehtyi muuttamaan ruokapöydän eduskunnan kyselytunniksi, hänet palautettiin nopeasti järjestykseen. Kerrotaan, että kerran Marskin vieraaksi oli saanut itsensä tyrkytettyä muuan natsien puoluepamppu Berliinistä. Mies oli rotuopin erityistuntija. Vieras saanasi joka käänteessä rodunjalostusta ja sen ihmiskunnalle tuomaa siunausta. Marski oli silmin nähden kiusaantunut. Kun istuuduttiin ruokapöytään, mies jatkoi paasaamistaan. Hetken kuunneltua Marski rykäisi kuivasti ja sanoi: "Minä ja kenraali Airo olemme jo sen verran vanhoja miehiä, että tuskimme enää lapsia saamme, joten meille tästä aiheesta ei ole paljoakaan iloa." Vieras ymmärsi lopettaa ja vaikeni loukkaantuneena. Monesti kauhistuttaa, kun ajattelee, miten ateria hetkellemme on käynyt. Ennen se oli pyhä asia. Kotona yhteinen ateria aloitettiin usein ruokarukouksella, ja jos syötiin kodin ulkopuolella, silloinkin pyrittiin tekemään ateriasta kiireetön tapahtuma, niin että se olisi kuin keidas arjen harmauden keskellä. Nyt on toisin. Istutaan pöytään ja kiire jatkuu. Selaillaan kalentereita, sovitaan tapaamisia, puhutaan tuloksista ja osavuosikatsauksista, tiukataan ateriakumppanilta, mitä suunnitelmia hänellä on seuraavalle työkaudelle ja ovatko asetetut tavoitteet toteutuneet. Ja kun pöydästä noustaan, kaikilla on jotenkin tympeä olo. Kohta juostaan taas jonnekin, minne, saman tekevää. Pääasia, että juostaan. Jos joku antaisi ymmärtää olevansa toimeton, se olisi epäilyttävä merkki, ja urakehityshän siitä vaarantuisi. Ateria meni pilalle jälleen kerran, mutta vahinko ei ollut suuri. Mehän emme enää syömme, vain tankkaamme. Lomallakaan emme lepää, vaan lataamme akkuja. Tulevaisuuden tutkijat pohtivat, voisiko koneelle kehittää ihmisälyn. Ehkä vielä kehitetäänkin, mutta minusta tehtävä on tarpeeton, sillä me yritämme kaiken aikaa tehdä itsestämme koneita. Kun puhumme hyvinvoinnistamme, käytämme sellaisia sanoja kuin huoltaisimme autoa tai moottorisahaa. Ihmisen varaosia, pian niitä on luvassa, hehkuttaa Päivälehti tiedepalstallaan. Tällä ilosanomallaan kääntöpuolensa. Kun kone on tarpeeton, se kelpaa enää vain kaatopaikalle. Tämän pakinan otsikko viittaa Runebergin kuuluisaan runoon. Pastori Lohtapanyt, siinä Sanders istuu huolettomasti Partalan kartanon ruokapöydässä, vaikka ratkaiseva taistelu kolkuttaa jo ovella. On meneillään aselevon viimeinen tunti. Ruotsin ajan mukaan sen pitäisi vielä jatkua, mutta venäläiset noudattavat omaa kelloaan ja aloittavat jo sotimisen. Sanders ei hermostu. Hänellä on vieraanaan paikallinen pastori, jolle hän tarjoaa kiireettömästi pöydän antimia. Siitä tuo tokaisu: pastori Lohtapanyt. Kohtaus on herkullinen, vaikkakin se perustuu yksinomaan runoilijan mielikuvitukseen. Ja tuskinpa vauraassa maalaiskartanossakaan everstiä tavallisena arkipäivänä sillä tavoin kestittiin kuin Runeberg antaa ymmärtää. Ei ollut margooviiniä, ei madeiraakaan, lohta kylläkin. Suomen vedet vilisivät kalaa, se oli sota-ajan pelastus. Ruotsinkielisessä alkutekstissä Runeberg puhuu taimenesta, forelle. Ehkä Partalan isännällä oli sitäkin varastossaan.
Tärkeintä ei ole se, mitä pöydässä oli ja mitä siitä ehkä puuttui. Isännän leppoisa elämän asenne on se, mikä on tehnyt runosta niin rakastetun ja monesti lainatun. Elämä kulkee latuaan, miksi siis hötkyillä? Tulevaisuus ei siitä kirkastu, jos huolehdimme kaikesta turhasta. Ja jos istutaan pöydässä, on parempi syödä ainakin ateria loppuun ja katsoa sitten, jos ei muuta, niin vatsa on täysi ja mieli levollinen. Kuka muuten sanoikaan silloin kauan sitten, että kuka teistä voi pidentää elämänsä huolehtimisella kyynäränkään vertaa? Jos elämä turhista huolista pitenisi, eläisimme kai ikuisesti. Mutta kyllä sellainen elämä kidutusta olisi. Ollaan yhteydessä. Poron suomalainen seurakunta.